Oi, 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 oi! Mene! Ai, kun ei ole, oliks mulla voimaa, oliks mulla voimaa, ei ollu. Hitto. Nyt täytyy sitä voimaa tehdä. Voimaa pitää kattoo. Älä vaan sano, että se tulee heti päälle ja mä pystyn voimaa tekemään. Voi. Ryökäle, jos se nyt seivas siihen, että se tulee. Älä vaan sano, että se tulee. Vitsi, kun sen pitää tulla! Ylös nyt, jätkä! Lataa nyt, jätkä! Lataa sitä asetta! Voi että, kun ei lataa! Mä käskin lataa asetta, mutta kun ei se lataa. Eikä toimi. Se oli mun kielenkäyttö voimakkaasti. On niin hidasta lataaminen. Kun se lataa niin hitaasti ja sit se kerkiä tulee sitä päälle. Ja kun se ei lataa. Että kun se lataa hitaasti näitä aseita. Pitäis olla kunnon ase, millä se voisi saman tien painottaa. Mä voisin painottaa sellaista ammuskelua, että lähtee. Saamari, kun tämmönen pitää tulla. Että kun sä ois voinut tosta vaan mennä tuonne ylös. Mä en halua tuollaista kohdata. Mua ei olisi vähempää kiinnostaa tommonen, kun se ei kuole heti. Kun sitä pitää ampua niin, että lähtee. No lataa! Saamari kuole! Juokse karkuun! Juokse! Voi saakutti, kun sä et juokse! Ei! Paskaa! Sori nyt kielenkäyttö. Hermot menee. Ei kiinnosta tollanen paska. Sori nyt vaan kielenkäyttö. Jos joku luulee, että miksi kiroilee, kun mä... Ei... Mä en vois tommonen vähempää kiinnostaa. Mä yritin lähteä karkuun, mutta kun se jää jumiin tälläsiin näin. Jumittaa. Mene. Mutta kun se ei mene. Miksi tommonen pitää kohdata? Kysyn vähän vaan. Nyt se tulee! Saakutti se tulee! Voi saatana! Ammu nyt! Voi paska! Lataa! Voi että kun sä et lataa! Lataa! Niin, sä et viime! No hyvä, että se nyt jäi siihen. Peli vähän tökkäs onneksi jäi siihen, että mä pääsen tästä sitten menemään. Hyvä, että se jäi siihen. Hienoa. Se oli hienoa, että se jäi siihen. Nyt se ei saisi tulla uudestaan päälle. Jos se tulee uudestaan päälle, niin sit mä en voida yhtään mitään tehdä. Yes. Hienoa. Ihan uskomattoman hienoa, että mä pääsin sen noin. Et se tökkääntyi. Onneksi se tökkääntyi.
Oi! Oi, suomari, me joudun menee sitä vastaan! Ai, se tulee päälle! Ai, saakutti, se tulee päälle! Ui, hemmetti, kun mä joudun taistelemaan sitä vastaan nytten! Ei kiinnosta! Mua ei se kiinnosta, että se tulee sieltä kuin yleinen syyttäjä sieltä. Ei kiinnostaa sitä. Se pitäisi nyt... Miksei se voinut se kaveri auttaa? Miksi se kaveri ei voinut auttaa ollenkaan? Se luikki taas menemään. Ei se on ladannut sitä, voi... Se lataa sitä asetta. Lataa sitä asetta! Kuole! Ei! Millä se ei kuole? Ja mä vaan painotan luotiaa menemään siellä. Lippaat tyhjäksi ja se ei hetkata millä se vaan tulee. Millä luikauksella se lähtee? Mutta loppuu luodikku ennen kuin se kuolee. Sinne lähti Arturi sinne, tai Aatu, mikä onkaan nyt, lähti sinne luikauksella, sinne se tipahti. Kun mä olisin päässyt piiloon, niin ei piiloon pääse, kun se pitää jättää. Se pitää hoitella, ois, mutta kun sun... Noi, ei siinä käynyt mitään. On kyllä jäätävä. Mä painotan luodit loppuun ja se ei sano mitään. Vähän mä painotin luotia sen niskaanni. Lataa sitä asetta, jumman kautas! Lataa sitä asetta! Ainakaan jää itkemään siihen, että suhun osuu. Enä jää siihen nyt pällistelemään, kun lataa sitä asetta. Kuole nyt mun! Voisitko lähteä jo meneen? Lähdetkö meneen? Vai sua kiinnostaa? Hetkö meneen? Mutta ei! Millä se tapetaan? Soomari! Nyt on paha kohta, nyt mä en tiedä millä se tapetaan. Oi luikaus! Luikaus se tulee! Ja juoksen nyt pälli! Sä oot niin pälli, että se ei voi... Millä mä saan sen nyt kylmäksi? Millä mä pääsen karkuun? Voi että, millä mä pääsen karkuun? Lataa sitä asetta. Oi se tulee! Voi juman kautta se tulee! Mene muualle! Mene muualle nyt siitä! Ei saamari, tää on hidasta touhua ja se repii riakaneiks. Ja nyt jotain...
jeesiä tähän, että millä se lähtee. Millä se lähtee luikauksella. Nyt pakko jotain olla joku keino. Mä en muuten sitä saa tapettua. Mä en muuten tota luikauksella pääse, kun noin mun aseet ei teho siihen. On ihan, aseet on ihan lasten, sanoko ihan mistä tahansa noi on noi aseet. Voi jumakauta se tulee! Ja mulla hermot menee! Mä en jaksais tota... Voi... Ja tää ei ammu! Voi että tää on paskaa! Millä mä pääsen karkuun? Millä mä pääsen karkuun? Millä hitolla mä pääsen karkuun? Mihin mä nyt menen? Mihin mä nyt menen? Ei juman kautta! Nyt jeesi äkkiä! Että lähtee. Mä voin tonne mennä. No niin, voi vittu! Se ottaa pataan. Ui että tää on paska. Niin suorastaan sanottuna. Hyppää! Ei! Ja sinne. Nyt mä en tajua, millä mä pääsen tän. Sori vaan kielenkäyttö, mutta nyt on semmonen meininki, että tästä ei tulla hullua hurskaammaks, vaan alkaa hermot menee. Nyt täytyy saada toi äkkiä pois, että mä pääsin jatkaa matkaa tässä. Millä mä sen nyt menen? Miksen pitää tulla, kun mä jaksais juostella karkuun? Mä jaksais haastella tätä karkuun nyt, kun ei kiinnosta. Ei! Karhu, mene nyt! Voi että kun mene nyt! Näkee jo mun se on tunte, että mä en pysty keskittyyn pelaamiseen, kun toi tulee vastaan. Mua ei tommonen vois kiinnostaa. Voisit sun suksia... Ja sinne! Mä haluun päästä eroon tosta saakutin karhusta. Miksi se pitää olla tommonen? Mene jo mutkilles! Noi! Se ohjaa mut sinne! Nyt äkkiä jotain, millä mä sen saan taltutettua. Nyt äkkiä jotain jeesinki. Jotain, että millä se taltutetaan. Menetkös nyt siitä? Lataa sitä asetta, kun sä et lataa sitä. Se tappaa sut muuten. Voisitko ladata? Jihaa! Sinne lähti äijä vaan. Noi. Älä vaan sano, että nyt seipas mut tohon noin. Hitto, jos se sen teki, niin mä kyllä... Naulaan... Ei, onneksi. Nyt se karhu tulee, mutta mitä mä teen? Miten minä tämän karhun hoitelen? Kysympähän vaan, tarttis neuvoja. Jotain hyviä neuvoja nyt tarttis tolle karhun tallille. No niin, ja se piaksee mut kylmäks. Älä lataa! Mikset sä lataa? Voi sun kansas karhu, menetkös? Mene nyt jo karhu! Mikä sua vaivaa, että sä et voi mennä ja sä et lataa sitä asetta? Loppuks sulta parit siitä aseesta? Ei! Ei!
Ei vaan, kerta kaikkiaan mun tehot ei riitä. Nyt mä olen jumissa. Täytyykö lopettaa? Pitääkö lopettaa peli ja ottaa peli ihan alusta? Mä oon nyt pelannut niin hurjasti tätä peliä monta tuntia. Ja nyt mä oon... Mistä mä pääsen karkuun? Ei sinne! Nyt alkaa... Meikäläisen tietämys alkaa loppuun tässä. Olis tää peli tässä, että tää ei pääse tätä kohtaa. Mikä on semmonen, mihin mä pääsen piiloon tätä karhua? Mihin mä pääsen piiloon karhua, ettei se tule liikaa päälle? Mulla alkaa hermot meneen tohon karhuun. Ei! Ei se hypänny. Kun mä olisin hypännyt toiselle puolelle pois siitä, että mä pääsen karkuun sitä karhua, mutta kun ei. Se ei jaksa hyppää. Se ei vaan jaksa hyppää. Ei. Ei pysty hyppään seinä, tulee vasta, että sä et voi toiselle puolelle mennä. Nyt alkaa oikeesti alkaa paukkuun kohta. Nyt mä olen vaikeassa tilanteessa. Ei se tulee se karhu. Ui että. Noin se piäksee perkkule. Ei tästä tule mitään. Auttakaa nyt joku perhana. Mä tarvitsin niin jeesiä, että mä saisin ton karhun pois päiviltä. Mä en jaksais taistella näillä aseilla tota karhua vastaan. Mä ei kiinnosta koko karhu. Mä haluun päästä eroon karhusta. Ui sun karhu konsas! Mikset sä voi poistua pelistä pois? Poistu pelistä pois, jo karhu. Ei muuta loppu padit. Ja lataa, vitsi kun se lataa hitaasti. Voi että kun se lataa hitaasti. Ai. No niin, vihdoista viimein se karhu päästiin pois, mutta kyllä siihen menikin tota näitä massia ja voimia ja pateja ja kaikkia muita, niin ihan uskomattomasti. Oikein mukavaa sunnuntaita kaikille. Meillä on ollut hieno pelaaminen ja on ollut mukava pelata ja näin ja ei muuta kuin hienosti ja hyvin on mennyt peli. Toi oli toi karhu vähän semmonen, että se vähän nyt nosti tunteita pintaan toi karhu, mutta se päästiin se karhu, kun ei tuntu, että mä en meinaa millään sitä päästä, kun koko ajan meinaa mennä huonosti ja se tulee ja voimaa menee ja nyt me se onneksi jotenkin sitten klaarattiin, en tiedä miten se vaan meni, että luikahti. Näin.